No niin, tervepä terve. Meidän sen nimi on Jonttoloksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videon aiheena on 28.11 kasvomaskin nime. Joo. Viimeistä marraskuussa pitää tulla oikeesti se kasvomaskin nime. Keväällä kautta kesällä piti tulla kasvomaskin nime, mut mä koko ajan siirtelin, sit mä lopulta poistin sen. Sit lokakuussa piti tulla kasvomaskin nime. No eikä silloinkaan tullut, niin joten 28.11 kasvomaskin nime. Silloin viimeistä aina pitää tulla, koska mä haluan toteuttaa se. Vaikka tässä pian aletaan purkaa rajoituksia ja vissiin maskisuositustakin tulla poistamaan, ehkä, niin mä teen silti sen, koska mä haluan sen vielä toteuttaa, vaikka ei ole. Ehkä ei ole enää marraskuussa enää tarvetta maskeihin, niin mä haluan toteuttaa se. Joo. Mä oikeesti haluan toteuttaa. No pyörävarasto nime tuli toteutettu tuossa 29. päivä. Joo. Olisiko ollut sit perjantaina, kun tuli toteutettu se kasvomaskin live pitäisi vielä toteuttaa ja sit kaikki on hyvin. Jos koululaiset haluaa oikeesti nimmari, niin pitäisikö tästä repiä muutaman sivun mukaan? Paitsi toi sivu, missä lukee kyllä tästä tulee mustetta höpö Joonas. No, mä luin nyt oikein nimeni, mutta joo, mä oikeesti haluan toteuttaa se. Mä en aion syytä, että miksi mä aina siirrän. Marraskuussa pitää toteuttaa se. Nyt ei enää siirretä, koska joulukuussa on muitakin nimeitä, niin et, joo. Nyt pidetään tämä päivä. Et, joo. Se on moro.